Toivotaan, että joku huutelisi nyt, kun meillä on tää kamera päällä. Mitä varten tää paikan nimi on Pahakorpi? Pauketta tuolta. Kuuluko? Tosiaan tuossa Henkka sanoi, että kuuluu veden loiskahdu äsken. Täällä rupeaa aurinkokin laskemaan, niin saadaan fiilistä tää reissu. Toivon tosiaan, että saatais joku täällä kuvattua näitä Pahakorven olioja. Kun ihmiset kertoo, että olisi jopa Slendermanin tyylistä hahmoa täällä nähty. Eräs kaveri kertoo, jossa on tutkinut, että on tuntuu, että olisi jossain niin kuplassa. Tuossa läheisestä paikasta on kaikkia tarinaa kyllä muuta vielä ja toiseen kertaan. Voitko tulla ja näyttäytyä meille täällä? Harmittaa, kun se huuto tosiaan äsken tallentunut videolla. Oli kyllä hyvin mielenkiintoinen ja tosi selkeä. Se on joku vanha polkukin. Voisiko joku tulla nyt? Juttele meille rohkeasti. Me ei täällä paha tehdä. Täällä on tosiaan sitten vähän märempää maastoa taas. Tulkaa ja jutelko. Koskettakaa meitä ja näyttäytykö. Tää on vanhaa. Toivottavasti ei jää mun ääneen. Alle jäänyt tuo äskeinen huuto. Saa vähän niinkö tämmöstä materiaalia videologisessa heiluu tässä. Kokeillaan tuota tosiaan täyrespektrin kameraa tässä. Mitä se antais meille? Tässä tää tosiaan mittaa niinku mittaa tai ottaa kaikilla valospektreillä kuvat näistä tuotaisia punertavia. Aina kannattaa kuvia ottaa 2-3 peräkkäin. Ja jos niistä jotakin on, niin sitten niitä pystyy verrata yhdessä. Yhdestä kuvasta ei pysty sanomaan yhtään mitään. Mutta se oli kyllä mielenkiintoinen, kun sä kuulit sen vedenloiskeen äänet. Jos tää on ollut aikoinaan kunnonkin suoa, niin tää on haudattu jotakin, niin voisiko se ääni olla peräti jotakin tällaista? Tai sitten meidän vissupullosta. Se voi olla. Se voi olla. Ei tiedä. Mut joo, en mä usko, että tässä lämpökameraa kannattaa testata. Paljonhan täällä on lämpötila? 15. Tästä on keskellä. Se ei mittaa niin tarkkaan varmaan. Ei jää sitä takaisin tuosta tuo
säteä. 14. Siisti, mutta on tosiaan täysin ympyrän muotoinen paikka käytännössä. Vieläkään tässä ei puita kasva. Kosteikko tämä nyt ainakin, mutta onko tämä ollut kalmista? Te voitte puhua, me kuullaan teidän ääni sitten videolta. Mikä paikka tämä on ollut? Onko näissä Pahakorven tarinoissa perä? Jotakin tuli. Tosi hitaasti, vaisusti. Joo. Rupeaa tosiaan Pahakorvessa yöllä askeutumaan. Mielenkiintoinen paikka. Tulkaa käymään, jos uskallatte. Tää on kyllä Pohjanmaa-alueen. Nuorison suosio sitä paikkaa ja ehkä enemmän legendaa kuin totta tässä paikassa, mutta kyllä eikä kummitukset ja henget ja kenties muinaiset olijat, jumalat on täyttä totta. Näitä mä selvittelen. Ja jos me ollaan jonkun muinaisauralla tässä, niin kerro meille, kenen auralla me ollaan. Oltais kovin kiitollisia siitä, että saatais vähän tietoa. Oltas. Nöyrin mielin täällä, että olisi varmaan kiva tosiaan kaikille, jos sä näyttäytyisit. Sehän sanotaan, että henki ja kieli on universaalia. Itsekin käytiin esimerkiksi Prahassa, niin tuli täysin suomeksi vastauksia, että sitä sanotaan, että helposti, että muinaiset henget ei ymmärrä nykysuomea. Mutta mikäs merkki täällä on kivessä? Onko tää joku merkki? Vai onko se vaan muodostelma? Sammalta näyttää. Sammalta se on, mutta mitä varten se menee näin? Sammalta se on. Uusi vaan tullut tuo kiven rako noin. No mä luulen, kun se on niin iso kivi, ettei se nyt. No. Niin oli pimeässä jo innostunut kaukaa, että näytti joltakin. Mikähän tämänkin rakennelman tarkoitus? Tähän on katkaistu puut ja laitettu. Ei se nyt ihan viime vuonna, mutta ei ole varmaan taas. Miksi ne on katkaistu näin? Niin. Ei ne taas satoja tai tuhansia vuosia kavannut ihan uolotte. Tulee mieleen sarvi. Tulee, joo. Pitäisikö meidän tässä boksata? Tämä on jotenkin semmoinen fiilis. Otetaan tuolta, mistä se näytti, on kohde ja tästä ihan vierestä. Joo. On kyllä semmoinen jännä fiilis tässä. Sitten lähdetään. Tehdään tästä näin. Joo. Tämä kivi oli tässä ja tässä on tämä muinaisauta lähellä. Oli jotenkin mystinen. Olo, niin saisiko täällä mitä värähyksiä tällä EMF-mittarilla tai EVP-ääniä, jos puhut. Mikä tää rakennelman tarkoitus? Kato. Nousi ihan pikkusen. Kameraa se ei reagoi. Mutta noin vähän toki. Magneettikenttää mittaa. Se on, olisiko se maastossa jopa tuon verran, en tiedä. Kato. Hyvä. Tässä katsomassa, mitä täältä löytyy. Viilentyy ainakin ilma. Tää ei tosiaan ollut taas repussa ja näköjään pitänyt hyvin pussissa lämmöt. Ei täällä ihan näin lämmin ole, mutta onhan täällä nyt lämmin. Kesäyö. No voitteko te näyttäytyä ja kertoa, miltä tuntuu olla täällä? Kokeillaan noita eri mittayksiköitä sitten. Jos te pystytte tosiaan koskettamaan mun tätä vasenta kättä, niin olisi hyvä.
No joo, kokeillaan tuossa vähän tota niin boksia vielä, niin kun tulee täysin pimiä täällä. Jos nyt saisi hyviä vastauksia täällä, jutelkaa meille rohkeasti. Me ei täällä paha olla tekemässä, me halutaan teiltä vaan vastauksia. Toivotaan, että te näyttäisitte meille. Hei hei! Ketä täällä on paikalla? Ketä täällä on paikalla? Voisiko joku tulla ja koskettaa mua? Kyllä. Tuu ja näyttäydy meille. Tuu tähän muun viereen. Tuu tähän muun viereen. Mä en saanut selvää, mitä sanoit. Haluatteko te tulla ja jutella meille täällä? Minkä nimisiä ihmisiä tänne on haudattu? Linnut rupes justiin visertää. Tekö se aiheutettu? Tuu tähän ja kosketa mun kättä. Oikea kättä. Mä otan tää antenni pystyyn, jos te kosketta siihen. Monta henkeä täällä. Tai mä kokeilen niin, että mä lasken, niin sanokaa seuraava numero. 1, 2. Kertokaa mun kaverin nimi, kuka kuva. Sano sama sana kahta kertaa. Sammuta vaikka se lämpökamera, niin että tallentu. Ja mä voisin sammuta itsekin toki. Ei katkea ainakaan. Voitteko te tulla ja näyttää? Hei! Kuka olet? Sinä. Kuka on sinä? Minä. Voit sanoa minua Tapioksi. Olen Tapio. Pelkäättekö jotain pahaa, kun ette kommentoi? Onko täällä metsästä? Pelkäättekö Jumalaa? Onko täällä montakin henkeä? Monta. 1, 2, 3. 4, 5. 5. Kuka sinä olet? Voitko kertoa nimesi? Oletko kristitty? Oletko pakana? Onko täällä jotain pahaa? Pelkäätkö Jumalaa pelkäävää miestä? Tapiota.
Me olemme hyvän asialla. Haluatko joku haudan lepo? Siunattuu maahan. Kristittyjen Jumalan tykö. Monta hautaa täällä metsässä on. Monta. Oletteko te piilossa meitä? Pelkäättekö meitä? Meitä ei tarvitse pelätä. Me olemme valon puolella. Toista. Ette halua siis näyttäytyä? Ei. Kyllä. Tai paleltuneet kuoliaaksi. Sillä pimeässä ihminen on turvassa, kun pitää valon sydämessä. Niin. Kyllä. Valo. No, me lopetellaan tällä kertaa sitten. Kiitos. Jos täällä joku haluaa meille näyttäytyä ja jutella nyt, niin tulkaa näyttäytymään rohkeasti. Virva tuli jo. Vannan kanssa kertoo, että on metäs nähnyt. En ole itse koskaan nähnyt. Tämä Aarnivalke. Voisiko joku sytyttää meille täällä sellaisen, näyttäytyä meille näin? Olisi tosi hieno. Tulkaa jo. Tulkaa tänne. No joo, tosiaan tässä yömyöhällä ollaan Pahakorvessa ja kuvailtiin ja liikuttiin ja parit oudot äänet mä kuulin tuossa kaveri veden loisketta. Mutta paljon tehtiin ghostboxia. Ja mä toivon, että videolta löytyisi EVP-ääniä ja muita. Ja jos videon katsotaan tarkkaan, niin toivon, että sieltä joku vaikka joku löytäisi jonkun hengen kurkkimasta meitä, mitä ei tässä huomattu paikan päällä. Ja tosiaan, kaikkea on mielenkiintoista. Boksilla ainakin saatiin ja mä katson, mitä mä niistä tähän videolle laitan. Ja kiitos, kun katselitte videon. Jos tykkäsitte, niin peukku ylös. Ja kommentoikaa videota ja saa näitä jakaa ja kaikki semmoinen. Tuntuu aina mukavalta, kun video saa näkyvyyttä. Ja nämä on kaikki aitoja materiaalia suomalaista aavajahtia parhaimmillaan, mitä me tehdään. Ja kanavalla on myös jäsenyys päällä, jos haluaa sieltä vielä ekstra materiaalia nähdä. Varmaan tästäkin laitan kaikki pätkät sitten sinne, mutta mitä en videolle laita. Mutta kiitos tosiaan, kun katselitte videoa.